arvoisa juhlayleisö, on suuri ilo ja kunnia päästä puhumaan teille tuoreet tohtorit, maisterit ja kandidaatit. Minäkin olen Sibelius Akatemian kasvatti. Omasta maisteriksi valmistumisestani jatso-osastolta on kulunut 12,5 vuotta, mutta muistan kyllä publiikkitilaisuuden R-talolla, eli nykyisessä eduskunnan väistötilassa aika hyvin. Se oli ihan kiva juttu. En ole juuri osannut antaa arvoa akateemiselle perinteelle, eikä valmistuminen Suomen ainoasta musiikkikorkeakoulusta tuntunut sinänsä mitenkään merkittävältä tapaukselta omassa elämässäni. Vapauttavalta kyllä. Voisinhan vihdoin keskittyä täysipainoisesti siihen, mitä halusit tehdä, soittaa ja säveltää musiikkia. Olin aika laiska ja keskinkertainen opiskelija. Halusin vain valmistua saadakseni 18-vuotisen koulutusputkeni päätökseen. Tiesin jo tarpeeksi. Olinhan erikoislahjakkuus. Seuraava Charlie Parker, John Coltrane tai Pekka Pöyry, jatsin Jeesus, musiikin Messias. Miksi halusin kuitenkin saattaa opintoni asiallisesti päätökseen, enkä jättää niitä kesken lukuisien opiskelijatovereideni tavoin? Kautta Sibelius Akatemian pitkän ja kunniakkaan historian moni suuremmoinen muusikko on jättänyt lopulta valmistumatta. Keittänyt kattilallisen kuumaa puuroa, mutta jättänyt sen syömättä. Porannut seinään reijän, mutta jättänyt ruuvin siihen ruuvaamatta. Jättänyt morsiamen alttarille itkemään. Jättänyt ratkaisevan siirron tekemättä. Vaikka tästä resurssien haaskuusta on aiheutunut ja aiheutuu selkeitä taloudellis-imagollisia haittoja sekä koululle, yhteiskunnalle että opiskelijan lähipiirille, on opintojen keskeyttäminen monissa tapauksissa opiskelijan parhaaksi. Mitä hyötyä opiskelijalle on opiskelusta Sibelius Akatemiassa ja valmistumisesta Sibelius Akatemiasta musiikin kandidaatiksi, maisteriksi tai tohtoriksi? Päästessäni 4 nuorisokoulutusvuoden jälkeen niin sanotulle aikuisosastolle olin 19-vuotiaan elämäkokemuksella varustettuna lievästi sanottuna itseäni täynnä. Muistan vähän leikilläni sanoneeni eräälle vanhemmalle opiskelijalle, että nyt jatso-osastolle päästyäni voinkin sitten lopettaa treenaamisen. Vanhempi opiskelija totesi siihen, että nythän se treenaaminen vasta alkaakin. Ja oli tietenkin oikeassa. Paitsi, että se treenaaminen ja oppiminen oikeastaan lopulta kunnolla alkanut vasta maisteriksi valmistumisen jälkeen, kun koulu ei ole ollut enää tiellä lähinnä henkisellä rajoitteena. Kyllä, aloitin nuorena. Toisaalta tuntuu edelleen siltä, etten ole päässyt juuri alkua pidemmälle musiikillisella opintomatkallani. Taiteilijajuhlat ja retrospektiivit voi osaltani unohtaa. Ymmärrän toki nostalgisoinnin lämpöisen kostean kohtumaisen viehätyksen ja perusinhimillisen tarpeen turruttaa itsensä turvallisuuden tunteeseen, mutta silti mieluummin kannattaisi iloita tulevista vuosista. Juhlia tuntematonta ja odottamatonta, sitä mistä emme vielä tiedä mitään. Menneet suoritukset ja saavutukset ovat hyvää CV-täytettä. Ja sama pätee tietysti juuri työllä ja vaivalla ansaitseminne tohtori, maisterin tai kandidaatin papereihin. Tänään on aika juhlia. Huomenna joulutauon jälkeen on siirryttävä elämässä eteenpäin. Ei ole hyväksi teille eikä liian Sibelius Akatemialle jäädä liian tiiviisiin tekemisiin keskenänne. Nyt kun hyvinvointivaltiota ja kulttuurin tukijärjestelmiä siinä ohessa hitaasti, mutta määrätietoisesti puretaan, kannattaa miettiä tarkkaan, mitä elämältään haluaa. Jos haluaa keskittyä taiteen, esimerkiksi vaikka musiikin tekemiseen, on siihen todella panostettava kunnolla, mitä se sitten kullekin musiikin tekijälle tarkkaan ottaen tarkoittaakaan. Vaikka valtiovalta ja ympäröivä yhteiskunta viestittävät sanoillaan ja teollaan välittömästi taloudellisesti tuottamattoman taiteen ja tieteen olevan aika lailla turhaa, kannattaa muistaa, ettei mikään todellinen tai väitetty laskusuhdanne hallitus tai järjestelmä ole ikuinen. Ja vaikka olisikin, taiteilijan on tehtävä mitä taiteilijan on tehtävä,
ja mitä taiteilijan on tehtävä, sen tietää vain taiteilija itse. Taiteilijaksi ei tulla taidekorkeakoulusta valmistumalla, mutta taidekorkeakoulussa opiskeleminen ja sieltä valmistuminen ei yleensä heikennä kenenkään taiteellisia kykyjä tai näkemystä. Olen hyvin kiitollinen mahdollisuudesta, joita Sibelius Akatemia minulle aikoinaan 10 vuoden ajan tarjosi. En osannut sitä silloin opiskeluvuosinani jatsosaston sohvilla B-talon 3. kerroksessa lojuessani ihan ymmärtää, mutta se on kai nuorisolle tyypillistä. Lausun siis tässä kiitokseni rakkaalle opinahjoille nyt vuosien jälkeen. Koulu on kai aina opiskelijansa veroinen, ei parempi eikä huonompi. Tällä mittarilla arvioituna Sibelius Akatemia on oikein hyvä koulu. Olen jopa hivenen ylpeä voidessani sanoa olevani Sibelius Akatemian kasvatti. Olkaa tekin kiitollisia ja ylpeitä niistä mahdollisuuksista, joita koulutusjärjestelmämme on teille suonut. 1882 perustetun Helsingin musiikkiopiston vuodesta 1939 Sibelius Akatemian ohjelmaan on jo perustajansa Martin Wegeliuksen ajasta lähtien kuulunut monipuolisesti kansainvälisiä vaikutteita. Maailma on aina ollut kansainvälinen. Maantieteelliset rajat ovat ihmisen luomia. Muistakaamme nyt näinä vähän epävarmoina, uustaantumuksellisina aikoina kaiken kansallismielisen uhon ja kuohunnan keskellä, että me hae turvaa sieltä Syveluksen ja muumimamman välisestä pehmeästä syleilystä, vaan syöksymme rohkeasti maailmaan sellaisina kuin olemme tai haluaisimme olla. Now, I don't want to repeat myself here. Do you want to repeat yourself? I don't think so. Now's the time for you to do something. Maybe something you haven't done before. Perhaps even something nobody has done before. There's no one telling you whether what you want to do can be done or not. What are you waiting for? School's out for good. Now's the time for you to be your own teacher, your own professor, your own dean, rector, and president. You are an academy. Academy, that's you. Grattis, olyckka till.